Tervetuloa mukaan Tekniikkaparkkiin ja tällä kertaa luvassa ääniasiaa sieltä edullisemmasta päästä. Nimittäin meikäläinen tykkää aina silloin tällöin väijyä hyviä tarjouksia ja tarjousnenäni havaitsi jotain mielenkiintoista, kun huomasin tällaiset Edifierin valmistamat pelikaiuttimet malliltaan G2000 olevan tarjolla alle 20 hinnalla. Ja tokihan siinä heti sitten alkoi miettimään, että kun ominaisuuksia kuitenkin tuntuisi jonkun verran olevan, löytyy Bluetooth-yhteyttä, löytyy USB-liitäntäistä äänentoistoa, löytyy myöskin perinteinen analoginen stereo-ääniliitäntä, niin onko tämä liian halpaa ollakseen hyvää? Tuliko mä koijatuksi vai teinkö hyvät kaupat, kun tämän kaiutin setin tilasin? Otetaan siitä selvää. Tekniikkaparkki.fi. Tutustutaanpas hiukan tarkemmin vielä näiden Edifier G2000-kaiutinten ominaisuuksiin ja myöskin omituisuuksiin. No, ensinnäkin tässä on sellainen mielenkiintoinen juttu, että kun virrat tähän laitteeseen kytkee, laittaa sitten töpselin seinään tai tämän virtapiuhan kaiuttimen taakse, niin joka kerta täältä kajahtaa futuristinen murahdus näistä kaiuttimista, ikään kuin virrankytkentä äänenä. Ja no okei, ei tuo mua nyt ihan määrättömän paljon ärsytä, mutta hiukan hassu valinta kuitenkin yhtä kaikki. No, katsotaanpas hiukan näitä liitäntäjuttuja tarkemmin täältä kaiuttimen takaa. Eli täältä löytyy täältä vasemmalta lähtien niin USB-liitäntä, sitten analoginen äänen sisääntulo aux-in, subwoofer ulostulo eli sub-out ja toki sitten tuo sähköliitäntä ja toiselle kaiuttimelle menevä äänipiuha, joka on kiinteä malli ja tätä ei saa millään konstilla vaihdettua tai irrotettua, eli sen soisi pysyvän ehjänä niin kauan kuin kaiuttimilla käyttöikää riittää. Liitännöistä muuten vielä yksi omituinen yksityiskohta, eli tämä USB-liitäntä täällä kaiuttimen takana, josta kaiuttimet olisi tarkoitus kytkeä vaikkapa sitten tietokoneeseen, niin tämähän on niin sanottu USB-A-mallinen liitäntä, joka näyttäisi olevan vähän niin kuin väärinpäin. Ja sen vuoksi tämä mukana toimitettava USB-kaapeli, tämä ei ole sellainen perinteinen piuha, jossa USB-A olisi vaan tietokoneen päässä ja sitten laitteen päässä vaikkapa USB-B tai mini-USB tai muu vastaava laiteliitäntä. Ei. Tämä on molemmista päistä samanlainen, eli USB-A kaapelissa molemmin päin. Tämä kuulostaa mun korvaan hiukan persoonalliselta ratkaisulta, eiköhän siinä mitään, kyllähän tämä toimii ja laite yhdistyy siinä missä perinteisemmälläkin tavalla, mutta jos tämän piuha hukkaa, niin varmaankaan ihan lähimmän marketin sähkötarvikehyllyltä ei kyllä korvaavaa kaapelia taida löytyä. Ja sitten voitaisiin katsoa myös näitä käyttönäppäimiä kaiuttimen vasemmasta kyljestä, eli tämä ylimmäinen nappi, sehän on pitkänä painalluksena virtanäppäin ja lyhyillä näpäytyksillä siitä sitten vaihdetaan käytössä olevaa äänen sisääntuloa näin. Aux input. Bluetooth input. Elikkä sen lisäksi, että kaiutin sanoo ääneen USB input. sen liitännän, mikä on käytössä, niin tuosta pienestä LEDin väristä pystyy sitten myös päättelemään, että mikä tulo on valittuna. Sitten tämä vipukytkin toimii äänenvoimakkuuden säätimenä ylös ja alaspäin ja tämä alimmainen näppäin toimii sitten myöskin pitkän ja lyhyen painalluksen taktiikalla, eli lyhyisillä näpäytyksillä vaihdetaan taajuuskorjaimen tilaa. Music mode. Musiikkitila. Game mode. Pelitila. Movie mode. Ja elokuvatila, mitä tuolta nyt sitten on tarjolla vaihdettavaksi. Ja sitten pitkät painallukset, ne vaihtaa tämän kaiuttimen värivalaistuksen asetuksia, eli saa valittua eri tasaisia värejä ja sitten myöskin sellaista aaltoilevaa väritystä, joka vaihtaa, joko himmentyy tai vaihtaa väriään sitten pikkuhiljaa tietyllä luupilla. No, hauskintahan tässä on se, että jos nämä kaiuttimet haluaa täysin pimeäksi, niin tätä nappia pitää painella aika monta kertaa, eli vieläkään se asetus ei tullut vastaan, mutta nyt löytyi se tila, jossa kaiuttimen värivalot ovat pimeänä.
Jos virrat katkaisee vaan tuosta virtanapista, niin silloin tämä asetus säilyy ja kaiutin pysyy halutessaan värittömänä, mutta jos erehdyt virtatöpselin nykäisemään irti tai sitten vaikkapa käytät kaiuttimia ja muitakin niihin kytkettyjä laitteita tällaisen virtakytkimellisen jatkojohdon päässä, niin aina kun virta katkeaa, niin nämä asetukset pitää naputella alusta uudelleen, mikä on tietysti hiukan ärsyttävää, varsinkin kun valojen pimentäminen vaatii noin monta painallusta. Kaiuttimia tietokoneeseen kytkiessä paljastuu vielä yksi persoonallinen ominaisuus, eli kun tuosta tökätään USB-kaapeli kiinni ja valitaan täältä USB-tulo, Bluetooth input. USB input. noin, niin kaiuttimet ilmestyy näkyville tietokoneeseen, ainakin tässä tapauksessa tähän Linuxia käyttävään testikoneeseen 2 eri äänilaitteena. Katsotaan tarkemmin. Eli näin, täällä näkyy valittavissa Edifier G2000 sekä Analog Output että Digital Output SPDIF nimillä. Ja laitetaan täältä jotain Creative Commons 0 merkittyä esimerkkimusiikkia soimaan. Niin tässähän mielenkiintoinen ero on se, että tämä digitaalinen tulo soi huomattavasti hiljempaa kuin sitten tämä analoginen valinta. Miksi ihmeessä? Sitä en tiedä, mutta nämä vaihtoehdot tässä nyt kuitenkin valittavissa ovat. Niin, tekeekö näillä kaiuttimilla sitten mitään? Olkoonkin, että tämä 18 € ostohinta ei ollut ihan se normaali OVH, mitä näistä ehkä alun alkaen pyydettiin. Niin yhtä kaikki tässä nyt sitten peilaan näiden kaiutinten suorituskykyä siihen sijoitettuun tarjoushintaan nähden. Puntaroidaanpa nyt vähän näitä löydettyjä hyviä ja huonoja puolia. Ensinnäkin tuolla huonolla puolella täytyy mainita, että nämä erinäiset valoefektit sun muut tuntuvat hiukan ehkä päälle liimatun oloisilta ja käytettävyydeltään hankalilta, kuin myös sitten näiden kaiuttimen yleiseenkin toimintalogiikkaan liittyy muutamia kummallisuuksia. Siitä huolimatta sitten hyvältä puolelta löytyy se äänenlaatu. Ei nämä hifi-kaiuttimet ole missään nimessä, eikä varmaan kukaan ehkä sellaista odotakaan, mutta ollakseen tällaiset pienet pöydän kulmalle mahtuvat aktiivikaiuttimet, niin se äänenlaatu, mitä näistä lähtee, on aivan siedettävä. Eli ainakin mun asteikolla ei riivi korvia, näitä voi jopa musiikillakin jonkun aikaa kuunnella ilman, että rupeaa suunnattomasti keljuttamaan. Yllättävintä ehkä se, että näistä Edifierin G2000 kaiuttimista on saatu toistumaan jopa jonkin verran bassotaajuuksia, olkoonkin, että ne ovat enemmän tuolla yläbassojen suunnalla. Kaiutinten OVH-myyntihinta tietysti alun alkaen ei ole ollut niin halpa kuin millä minä nämä onnistuin ostamaan, mutta sillä konkreettisella käytetyllä 18 € rahasummalla mun mielestä tässä on kyllä sen koko rahan edestä äänen toistoa näistä pienistä moitteista huolimatta. Edifier ylipäänsä on mulle ollut hiukan tuntemattomampi kaiutin valmistaja, joten sikälikään odotukset ei alkuja ollut kovin korkealla, mutta nyt näin niin kuin hinta-hupisuhteessa, niin kyllähän nämä ihan varsin kelvollisilta pieniltä työpöytäkaiuttimilta vaikuttavat siihen sijoitettuun rahan nähden. Eli kaiken kaikkiaan, jos etsit muutaman kympin hintaluokassa aktiivikaiuttimia, josta löytyy sekä Bluetooth-yhteys, USB-äänentoisto kuin myöskin se perinteinen analoginen äänisisääntulo, niin nämä kaiuttimet kyllä siedettävässä mittakaavassa täyttävät tuon vaatimuksen. Elikkä halvalla, kelvollista soundia, ei hifiä, ei missään nimessä haasta esimerkiksi kenellekin työpöytäkaiuttimia, mutta kun ei ole mitään suoraa verrokkia samaan aikaan kuunteluetäisyydellä, niin kyllä näistä nyt perustietokoneen ja matkapuhelimen toistamat äänet kuuntelee aivan kelvollisesti. Tässä Tekniikka Parkin asiat tällä kertaa. Kiitoksia, kun olit videon mukana. Moi moi!